Ja jaha, päivä. Äikinhän me harlikkahommilla jatketaan. Ruvetaan vaihtamaan öljyt. Moottoriöljyt. Joo, töistä justiinsa tulin tuossa. Tänä hetki sitten kävin kahvit hörppäämässä välillä. Niin moottori on vielä lämpöinen. Ja ruvetaan laskemaan öljyt poikki. Onko sulle muuten Harleo Taavitsoni, niin onko se harlikka vai harrikka? Toiset puhuu harrikasta suuri osa. Minä aina harlikasta puhun. Ja moni muukin tielläpää minun mielestä. Mulle se on harlikka. Mutta nyt se öljynvaihto. Tässä nyt ei pitäisi tarvita kummosia työkaluja varmaan. Öljyn suodatin on tuolla, nää pääkästi tuolla. Ja. Siinä on öljyä varattuna. Tuomosta 20-50. Ja siitä öljyn suodatinta kanssa. Ja vähän perspyyhkeitä ja perspyyhkeitä. Mutta tuolta meidän pitäisi laskea öljyt poikki. Ja tuolla kävi sirkutus, kun on linnulla poikasia siellä. Joo, tuolla pitäisi olla tosiaan lemmar tuossa. Liekköhän minkälainen lemmar. Tuommoinen lemmar. Ja tuo pitäisi lähteä varmaan tuolta sitten irti. Sieltähän ne on. Oho. Sieltä tullaan vanhat poikki. Aikastaanpas öljykorkki on, jos se kusis mukavammin poikki. Sieltähän ne tullaan liruua. Joo, annetaanpa vajuu. Sitten irrotetaan tuo suodati. Joo, siitäpä se ruppee. Öljy vähän enemmän. Taitaa öljytilavuus olla semmonen 2,5 ja 3 litran välillä. Olisiko se 2,8 litraa tai sitä luokkaa. Voi hitto, kun sillä on pieniä linnunpoikasia. Pijat näkyy tuolla välillä. Suuakin oottelevat ruokkaa. Emo on tuolla jalkapallomaalin piehällä. Ja tuolla on kumpi konnosta on emo ja tuolla on toinen sitten. Joo, no öljyäpä ennen tulee, niin laitetaan tuo, se on tuluppana tuo tuossa toimii. Aika näppärä idea. Saattaa uudemmissa olla sitten niinku ihan letkumpia se irtotuluppa. Tässä se on ratkaistu tämmöisellä kiinteällä rungossa tuo umpituluppa. Tuku ääniä. No missä sinä oot? Tasapia ruuja on kyllä ihmiskunnan hienompia keksintöjä. Se on siihen. Siinäpä on öljy. Onhan nuo varmaan jo aika vaihtokki. No sitten tuo öljyn suodati. Lähtisikö ihan käsvoimi irti vai? Tarvitaanko tähän jotain työkaluja? On vähän hankalassa paikalla, ei saakka. Ei saakka. On kiinni. Teidän pitää jonkunlainen irrotuspeli olla.
Tuon mallinen olisi yksi. En tiedä, wire on vähän eessä. Toinen on sitten tämä malli. Mitenkäpä. Pitäisikö tuo? Tässä on tuolla. No. Onpas tiukka natkahtan. Mitä ei? Se oli vähän tiukka. Mennäänkö nuo nyt minnekään? No, tavat mennä minne mennä. Aika paljon jäpi tuonne suodattimeen. Joka pakka öljyssä. Öljynpaine anturu olevan tuolla. Kyllä lintuset sillä huuttaa. Jos käy minun välillä käy kahvilla, niin sopi. Linutti ruokkoon sillä. On puhtaan näköistä se otua on kyllä. Joo, minäpä taidan käydä sumpilla, niin saa linnut ruokkoon. Joo, sitten suoratin. On heostava ilmoitu. HD. Siniin. Katso siniin. Romine on tällä kertaa. Laitetaan nyt romine. Tuolla on vähän öljyä ehkä sipastaan. Tuosta pannaan nyt likaista öljyä. No et tuo kyllä kovin paskasta. Sitten olisi varmaan hyvä vähän kipata tänne öljyä. Laitetaanpas öljyä. Tuossa on kenttäolosuhteessa tuo. Jes vähäsen tuolla. Onko tästä hyötyä tai haittaa, mutta tehdään nyt näin. Näin luki kääntöohjekirjassa, ketä pikku luiras olisi hyvästä. Toki äkimmin sammuu öljynpaine valo. Sitten suutatin paikalla ja äkkiä.
Tuo pitäisi riittää kyllä ihan varmaan kästiukkuutta. Ja tuo valmis on niin liukas, että on vaan vittu niin hankala kolo, että en tuu käymään. Ei perkele. Ei mistäpä. Pitäisikö tuota vähän avoimella kirjasta? Ei pitäisi. Saanko minä tuolta? Nätinkin. Pikkusen kiristä. En se ole akkeen käsi jotain väliin. Melkein tehdä näin. Minä nyt teen. Se on siinä. Ei irvihommas momenttiin, kun sillä nätisti. Ja sittenpähän tuona vuotelaukossa. Ei se ennen alkaa käsiin tiukemmalla. No se on siinä. No sittenpä me voitais ottaa ja lisätä sinne vähän tuota öljyä. Jos se on se 2 jotta, niin jos me nyt 2 vaikka laitetaan ensi alakkuun. Ja sitten laitellaan lisää. Mitäs tässä oli mulla? No, tässä on vain jo 3. Menisikö tuo ihan ilman rattia? En tiedä. Joo, laitetaan se pari litroja. Pyöräytetään sitten ja tehdään lisäykset vielä sitten. No joo, sillä on semmonen pari litrainen on pikkusen reilu ehkä. Niin pyöräytetään ja lisätään sitten. Öljytikussa on 2 viivoa. En tiedä mitä nuo tarkoittaa. Ehkä noin pitkä on tuo väli, että alaraja ja yläraja vai? Kuinka halli? No, katsotaan miltä näyttää. Häynnöspuukissa on vähän erinäköinen tikku mitä tämä on. Tää on siellä öljy. Katsotaan mitä tämä nyt näyttäisi tässä tilanteessa. Linnut sirkuttelee. Missä se on? Alarajoilla. No käytetäänpäs käännissä ja laitetaan sitä lisää. Joo, pyöräytetäänpäs sitä niinku ihan pikkuisen. Laitellaan sitten öljyä, jos siltä näyttää. Kaikki pitäisi kiinni olla. Öljyn paljon valoa hävisi kyllä heti.
No se pyöri pari minuuttia, 3 minuuttia siinä. Annetaan vähän tassautua ja katsotaan sitä öljymäärä ja lisäillään sinne öljyä. Joo, katsotaan mitä se sanoo. Joo. Tämä on herkästi kai tuota yli tää liikkoa tullut laitettu, niin sitten se suottaa tirsuta tuolta ja pakoputkillehan se sitten männöi. Tuollahan tuo alarajassa on. Tuo olisi vähän lisätä. Se olisi lisätä. Se äkkiä noissa kuumissa putkissa pallaa kyllä. Öljy sitten, jos se sinne lorissa. Kyllä linnut sirkuttelee. Merkele kun en jäkkä, mitä se sanoo. Ehkä 2,5 olisi nyt. Tajan tuossa pyöräyttää sitä vähän. Kahtoo sitten. Joo, tajanpa pienen koeajulenkin käydä ajaa ja sitten tarkastuu vielä se öljytilanne. Siinä nyt aika lailla 2,7 tai 8 litraa on. Niin katsotaan, ruppaako se riittämään. Joo, minäpä käyn pikku kieka ajaa.
No joo. Kato. No joo, kyllä sinne vielä pikkulirun sopi kuvattu. Aika lähellä se on, mutta... No aika lailla 2,8 tuohon. Varasin tähän. Kyllä myös se kuovettaa sinne. Ja eihän tässä vahinko vaikka liikkookin menisi, niin helppo on pois sit tuosta liruu vaikka imaasta sitten. No sielläpä on se 2,8 litraa. Kyllä se on nyt hyvä. Revtekki 20-50, joo. Mikä sillä sirkuttu? Ja tasalla oli pyörä äsken tuossa päällä, kun Mitti löi sitä öljyä. Tänäänhän tuon näkee kyllä, että ei ainakaan yläraja yli vielä ole. No on penkissä, oli. Nopas tuosta vielä. Tästähän semmonen huoltopukki. Ei joku se yksi pukki, vaan huoltopukkikin kuvas. Perkele, nyt sitä lurahti tuli. Pakoputkista. Jäpä siellä ruppee olemaan. Vähempänä on ylämerkkiä, mitä alamerkkiä perkele, niin silloin kai se on. Tuo jalka pitäisi öljytä narissa ilkeästi. No joo, öljytpä olisi sitten vaihdettu. Eikä tirsa mistään. Se on silloin hyvä. Passaa sillä loppukesä pärryytellä sitten. Katsotaan sitä ensi keväänä huoltoja uudemman kerran. No joo, eipä siinä. Se on taas näppärä huoltotoimenpide tuokki. Passoohan noita tehdä, kun nuo ei sen hankalampia kerran ole. Tuo Evo-moottori, niin aikana paikka huolto on kyllä. Nuo öljynvaihdot ja tulupattihan siinä aika hyvin hollilla on. Ja. On minä sillä nyt jopa ajana jos 150 kilometriä, että siitä sitä kertyy kilometriä. Töihin tosiaan aamulla lähi ajalta ajelemaan. Viliposa vähän oli keli, mutta pois tulla se tarkeni jo ihan hyvin. Niin semmosia päiviä, kun ei tarvii muksuja sitten kuskalla. Kotiin päin niin ihan hyvin pystyy työajut rätkällä ajamaan ja ajellaan vaikka sitten pitemmälläkin kautta kotiin. Suop sitä ajua alle. Joo, pitääpä kerran nuo kamppaat tuosta poikkeja. Ja. Ei siinä sen kummasempaa. Hyvin on pelana tämä, mittei nyt oo ajana. Ja. Ei siinä sen kummasempaa. Niin tosiaan tulupat on tuossa aika hyvin kanssa hollilla, jos tarvii ruveta tuluppia vaihtelemaan. Sieltä löytyy kyllä niin näppärästi, että ei mitään heikko. Ja noita tappia tänne käytin kanssa, että
Hyvä vaihtoa välillä jalakkoon leppuutteen vaikka tuollakin, kun ajaa vähän pitempää matkaa kuin 2 metriä. Niin, ihan hyvä. Mutta ei, hyvä jatkoja. Jatketaan tästä. Ajuvilviä varmaan joku päivä pitää tehdä. Pitää lyödä tuohon rintapielleen kamera ja lähtee vähän ajelemaan. Katsotaan sitä sitten myöhemmin. Ja Mairisut oottaa. Siellä se oottas. Kun kerkiäs tuohonkin keskittyä. Joo, linnulla on tuossa nälkä tulla sirkuttavat niin kauheasti, että tää välillä minun poistua tästä, niin sopivat ötököitä. Itikoita ei ole ollut hirveästi, niin ruokakin tiukassa nuillakin, mutta eiköhän ne ruokkoa suuhunsa suo. Joo, aiku hää.